Tervetuloa uuden videopariin. Me ollaan lähes Inkan kanssa nyt tonne Pariisiin ja tosiaan mä en ota järkkäriin messiin. Mä otan GoPro, katsotaan minkälaista settiä saadaan tai minkälaista koostetta saan. Mä otan semmosen pikku lomakoosteen tohon, niin näette vähän, että minkälainen reissu meillä oli ja sen jälkeen tsekataan, että minkä värinen oikeasta markista tuli. Läätä kurkkaa. Lähdetään etsimään meillä kyytiä hotellilla. No niin, nyt se olisi niinku nähty ja voi lähteä takaisin himaan päin. Ei vaan, lähdetään seikkailemaan. Lähdössä täältä Louvre-museosta ja on aivan jäätävä iso paikka, aivan älytön. En odottanut näkeväni tässä reissulla yhtään JDM-autoa, mutta siinä olisi niinku 210 koppainen Crowni. Neloskoppainen Supra siinä. Oikein maukkaan näköinen ja 171 Crowni heti perään. Aikamoinen sattuma, että nämä kaikki kolme oli just tässä. Oltiin just tulossa katsomaan tänne Eiffeltorni lähettävyydille meisinkin ja lähdetään tonne veneelle vähän kiertelee ja nää nyt vaan iske silmää tässä. Aika hyvä näköinen rivi. Nyt on saavuttu takas tänne Suomeen. Faija tulee hakee meijät ja lähdetään hakemaan Mark 2 tuolta maalaamapuolelle. Sen pitäisi olla nyt niinku valmis ja katsotaan sitten kun se on haettu, että minkä näköinen sit oikein tuli ja minkä värinen ylipäätänsä. Nyt tultiin tänne Espoon autokoriserviselle, eli täällä tosiaan Brevis ylimaalattiin silloin aikaisemmin ja Chaserin aikaisemmin tehty kans ja nyt Markin ylimaalaus.
eli auto on tosiaan nyt haettu maalaamolta. Iso kiitos, että jaksoivat nähdä vaivaa tänne eteen. Kolmikerros, helmiäis, maaleen punainen on tää kyseinen väri. Ja ei ole mistään tietystä, vaan se on itse sekoitettu sitten käytännössä kokonaan. 3 iltaa tätä kasailin. Nyt on niinku paikallaan kaikki osat. Ja aivan upea. Tähän olisi ajatus vielä liveryt heittää kylkeen. Elikkä kylkiteipit tulee sinne. Katsotaan, että minkälaista sitten saadaan sen suhteen aikaiseksi ja missä vaiheessa se tulee sitä ajankohtaiseksi. Mut oikein upea. Taittaa mukavasti, kun aurinko paistaa tuohon kylkeen, niin huomaa sen helmiäisväri siitä aika hyvin. Vanteet pitää kiilotella vielä. Mä oon tästä justiinsa menossa Mai-mainokselle takaikkunoiden tummennukseen. Tänne tulee sitten kevyt kalvo päälle takaikkunoihin vaan. Eli takalasiin tulee kalvo ja takaovien ikkunoihin tulee kalvot. Olisiko tänne etuajovalo umpioihin jotain kirkasta kalvoa sitten suojaksi. Mut sen näköinen nyt Markista tuli. Heittäkää ihmeessä kommenttia, että miltä tää näyttää teidän silmiin. Mä oon täällä Tuusulas nyt, niin mä lähden vähän matkan päähän tonne Mai-mainokselle, niin käydään heittää kalvot sitten laseihin. Ja tää on tehty ihan kautta alta, eli on kaikki ovet ollut irrotettuna ja kaikki osat, mitkä on mahdollista, niin ne on tehty ihan kunnolla joka puolelta. Eli on maalattu ihan joka nurkasta, paitsi laseja ei ole otettu irti, eli takaikkunaa ja tuulilasia ei ole otettu irti. Niin. Himaa ja siinä on nyt PPF-kalvot etuvaloissa. Noissa vilkuissa ei ole tarvetta olla. Ja sit 15% kalvot on täällä takana. Oikein hyvän näköinen nyt. Sain tätä mustaa vähän sitten lisää tuohon ulkokuoreen. Ja sitten kun kylkiteipit jossain vaiheessa tulee, niin sillä saa sitten kans vähän rikottua tuota niin sanotusti värimaailmaa tosta. Tulin nyt tänne työpaikalle, vaihan täällä pihalla sytytystulppia tähän Markkiin. Tuossa toi tyhjäkäynti on vähän huono ja mä oon säätänyt sen korkeammalle, että se ei sammahda valoissa. Niin nyt mä vaihan tulpat sinne ja VVT-solenoidin sitten putsaan. Ja sen jälkeen tsekkaan sen tyhjäkäynnin kondikseen. Eli tällä hetkellä se on liian korkealla. Varmaan huomasitte aikaisemminkin videolta. Kelasin myös pestä, mut pesu taitaa varmaan jäädä, kun Joonalla tuon myllytyshommat oman auton kanssa kesken ja nostunut paikalla sitten toinen kollega vääntämäs omaa autoa, niin sitä ei sitten nyt tähän hätää tehdä. Mut mä hoidan tuon puolen kondikseen, niin on siltäkö jo sitten tehty. Mut se olisi nyt päivä vaihtunut ja mä huuhtelin ton Markin äsken tosta. Tänään tulee Poto Salminen kuvaamaan siitä jotkut kuvat tosta pihalta. Mä laitan ensi videolla vaikka jotkut shotit siitä, mitä minkälaiset kuvat niinku otettiin. Mut totta kai ihmeessä Poto Salminen Instagramin puolelta haltuu ja sitten mun Instagrami Ken Lavonen nimellä. Sinne tulee varmasti postausta kans sitten kuvien suhteen. Ja jos ootte mageita kuvia vaille, niin ottakaa ihmeessä yhteyttä.
Mä kävin eilen kuvaamassa Vantaa Cruisingia tuolta Heurakalta. Siitä tuli video justiinsa eilen yöllä ulos, niin käykää kurkkaamassa sekin, jos kiinnostaa. Ei mulla oikeastaan muuta. Mä kiitän, kun katsoit videoa. Nähdään ensi video parissa. Moro!